Nyt voit päästää kiitollisuuden sydämeesi. Tuo kädet sydämelle, jos haluat. Hengitä syvän sisään ja tunne, miten lämmin ja valoisa kiitollisuuden tunne täyttää sydämesi. Hengitä ulos ja anna kiitollisuuden levitä sydämestäsi koko kehosi. Hengitä sisään ja tunne, miten sydän ottaa vastaan kaiken sen hyvän ja kauniin, mitä sinä ansaitset, ja vapauta se kehosi. Vielä kerran hengitä syvän sisään niin, että koko kehosi täyttyy ääriään myöten lämpimällä ja valoisalla kiitoksen hehkulla. Voit tuntea, kuinka pieni lämmin valo jää sydämeesi sykkimään. Se muistuttaa sinua siitä, että kaikki, mitä tarvitset, on jo sinussa.